Oikein hyvää huomenta YouTube ja miksei myöskin muut palvelut tai muiden palveluiden käyttäjät, joista te tätä video katsotte. Kyllä, Suomi pääsi finaaliin eilen hurjassa pelissä Venäjää vastaan. Aivan mieltön spektakkeli, mutta nyt olisi kuitenkin videon aihe aivan muu. Palataan jälleen kerran näihin mun ongelmiini 60 freimin tallennuksen kanssa. Mä kävin eilen Elisasopitissa päivällä testaamassa uusinta OnePlus 7 Pro-puhelinta. Ja asensin siihen sitten lupaa kysymättä tosin, mutta asensin siihen Open Cameran ja Media Infon, ja syy oli tosiaankin se, että mä haluan testata sen, että tukeeko tämä kyseinen laite 60 freimin videotallennusta kolmannen osapuolen kamerasovelluksella, kuten Open Camera on. Sen sisäinen kamerasovellus tietenkin tukee 60 freimiä 4K:ssa ja missä tahansa tarkkuudessa kai, vai onko se Full HD:ssä, että 4K:ssa, että siellä ei voi hirveästi edes muutella niitä resoluutiota muuta kuin näiden muutaman kohdalla. Mutta anyways, mä asen sinne ohjelmat sinne ja rupesin testaamaan, ja lopputuloksena ikävä kyllä on edelleenkin se, että OnePlus 7 Pro-puhelinkaan ei tue kolmannen osapuolen kamerasovelluksessa 60 freimin tallennusta. Me ollaan edelleen siinä samassa ongelmassa, kun ollaan ollut pidemmän aikaa. Mutta ongelmahan nyt ei periaatteessa ole yksin OnePlus, että tämä on pitkin Android-laite kantaa periaatteessa tämä ongelma. Vaikka oma, siis laitteen valmistajan oma kamerasovellus tukista 60 freimiä, niin sitä oikeutta ei anneta sitten muille kamerasovelluksille. Ja tämä ongelma oikeastaan johtuu siitä, että se näissä laitteissa oleva kamera, siis laite, eli kamerakenno periaatteessa, miksi sitä sanotaan, objektiivi. No anyways, niin siinä on ajuri. Ja se ajuri määrittelee hyvin pitkälle sen, että minkälaisia oikeuksia sillä laitteella on käyttää tätä kyseistä komponenttia. Ja OnePlus käyttää Sonyn kameroita edessä että takana. Ja sitä pystyy venyttämään periaatteessa varsinkin Open Cameran kanssa, että etukameralla pystyy kuvaamaan 2K-resoluutiolla, kuten me tehdään nyt. Mutta siihen 60 freimiin ei anneta mahdollisuutta jostain syystä. Tämä ei ole, niin kuin mä sanoin, niin tämä ei periaatteessa ole OnePlusin oma vika, vaan siis se johtuu siitä ajurista. Eli nyt mun pitäisi ottaa sitten ilmeisesti yhteyttä Sonyin sinne kehityspuolelle, missä vastataan tästä kameran sisäisestä ohjelmasta, eli tämmöistä ajurista, driverista. Ja sanoa sen, että voisitteko te ystävällisesti avata tämän 60 freimin myös niin kuin saataville muille kuin tavallaan lisenssoituille niin kuin lisenssikäyttäjille, kuten OnePlus nyt on, että se saa käyttää sitä Sonyn kameraa siinä laitteessa. Joo, no se, siis tämä nyt vaikuttaa tosi vaikealta. Mä en itse henkilökohtaisesti tiedä sitä, että mihin mä ottaisin Sonylla yhteyttä. Asiakaspalvelut, niihin nyt ei kannata, ei yritys eikä sitten kuluttajapuolelle, että siellä ei asiat etene. Ne jää siihen keskusteluun sitten vaan niin kuin asiakashenkilökunnan kanssa, että se ei toimi niin. Ja OnePlusalla ollaan itse asiassa aika avoimia. Että siellä, jos verrataan nyt Sonya ja OnePlusaa, niin siellä ollaan avoimia, että varsinkin heidän virallisella foorumillaan, niin on henkilöt puhumassa siellä, jotka vastaa tietystä osa-alueesta. Siellä on kamerasovelluksesta vastaavat ja kamerasta vastaavat käyttöliittymästä ja muut. Niihin saa kaikkiin yhteyden. Ja niin ongelma onkin tässä nyt se, että nekään ei voi tehdä tällä asialla mitään, jos ei niin kuin Sony itse suostu siihen. Ja Sony
on aika hassu siinä mielessä, että se tukee OnePlusan tavoin sitä, että he ruutatkaa puhelin, niillä on jopa työkalu siihen, millä voi ruutata Sonyn omat puhelimet. Mutta sitten kun tulee tämä tilanne, että voitaisiko me niinku ihan muutkin kamerasovellukset voisi käyttää niinku näitä ominaisuuksia teidän kamerasta, niin sitä ei sitten olla jostain syystä hyväksytty. Ja siinä olisi pieni chanssi tietenkin se, että mitä jos Sonylla ei olla ihan vaan mietitty että noi asiat ei ole tullut mieleen, että hei, totta kai, niin kuin, että hei, toi on vaan jäänyt tuonne ajuriin. Jos se ei olisikin semmoinen, että se ei olisi niin kuin tarkoituksen mukaista. Mä en tiedä, kyllä se varmaan on, mutta siis aina toivoja voi elätellä. mä mietin, että mun pitäisi ottaa nyt sitten sinne Sonyin edelleen yhteyttä ja yrittää löytää semmoinen henkilö. Että kyllähän heilläkin on tämmöinen niin kuin aika aktiivinen nimenomaan niin kuin kehittäjäfoorumi siellä. Mutta mä en ole sitä niin kuin hirveästi seurannut, koska eipä ollut tarvetta, kun Sonyn puhelimia ei ole koskaan ollut ja näin poispäin. Mutta jos mä sieltä löytäisin jonkun, mutta parempi olisi tietenkin, että jos tätä videoa sattuisi katsomaan joku henkilö, joka tietää Sonylta just sen henkilön, johon mun pitäisi tässä asiassa ottaa yhteyttä, niin kerro, mä epäilen kovasti, että sellainen henkilö mun videoiden katseluyleisöstä niin löytyisi, mutta jos sattuisi, niin voisitko ystävällisesti kertoa? Lähetä yksityisviesti, älä lähetä sitä kommenttia kuitenkaan näitä yhteystietoja. Mun niinku, että tää on niinku tää mun taistelu 60 freimin puolesta, niin on nyt kokenut pienen takaiskut. Mä uskoin siihen, että nyt OnePlus olisi ehkä niinku korjannut tämän ongelman ja olisi ehkä jopa keskustellut sitten Sonyn kanssa siitä ja näin. Mutta mitään kehitystä tämän osalta ei ole tapahtunut. Ja myöskin kamerasovelluksessa on ongelmana se, että siellä ei edelleenkään tueta niitä haluttuja toimintoja, joita siihen haluttaisiin. Muutenhan toi olisi ihan hyvä, että OnePlusin kamerasovellushan on hyvä. Ja myöskin videolla, vaikka se on turhan yksinkertaistettu. Mutta sillä niin kuin homma hoituisi kyllä. Että se, mitä sinne haluttaisiin, niin olisi se tiedostokoon rajoitin. Eli sinne voisi laittaa sen, että niin kuin OnePlusissa, että mulla on nytkin siellä 9 gigatavua aina yksi tiedosto. Ja sitten se alkaa automaattisesti tallentaa uutta. Että alkaa heti kuvaamaan, että siihen ei tule periaatteessa ainakaan kovin pitkään katkoa. Että siinä on vaan se, että se äkkiä vaihtaa niin kuin uuteen tiedostoon ja kuvaa kuitenkin. Niin näitä ominaisuuksia siihen ei ole lisätty, eikä varmaan tulla lisäämäänkään, koska siinä epäillään just sitä, että ihmiset sekaantuisi ja halutaan tehdä yksinkertaista, koska yksinkertaistaminen on nykyään jotenkin hip. Sehän on ihan kamalaa. Mutta siis nyt jo yritetään tehdä jotain Sonyn kanssa sitten, että he kuuntelisivat näitä juttuja ja mennä selvittää ensinnäkin sen, että olisiko näitä keskusteluita edes jo käyty, olisiko siellä joku muukin harras kuvaaja, joka on tämän saman asian kanssa joutunut taistelemaan, että olisikohan siellä jonkunnäköistä aloituksen tynkää jo kyseiselle otsikolle tai aiheelle. Taistelu jatkuu, pidetään lippu korkealla ja näin poispäin. Tänä iltana olisi sitten M-finaali, Suomi olisi siellä, jääkiekon M-finaali. Suomi olisi siellä taistelemassa kullasta ja hyvät on näkymät. Mulla on ainakin positiivinen fiilis tosta joukkueesta. Mutta päivällä tuli sitten pronssiottelu, kyllä nämä kummatkin täytyy katsoa, että se eilinen Venäjä-taistelu. Täytyy katsoa, että onko venäläiset sitten saanut yhtään ryhtiä itseänsä enää tuon tappion jälkeen. Nehän pelasi aivan luokattomasti eilen, mutta me oltiin parempia kerroinkin. Tähän sanotaan, että karhu voi olla voimakas, mutta leijona saalistaa sitten kyllä porukassa. Mutta jatketaan
vitamiinin juomista tässä aamulla ja lähdetään päivän viettoon täältä tähän.